mä oon pakannut meidän 14 päivän aamupuurot. Sitten mä laitan meidän keksit nyt tänne pussiin. Ahkion koepakkaus ja punnitushommia. 36,3 kiloa, 44,2 kiloa, 44,5. Eli mitä tästä nyt tulee? 45 plus 45 on 90 plus 36 on 126 kiloa. Nyt alkaa olemaan kaikki pakattu. Ollaan valmiita. Kaos pakkautui näihin ja mukaan lähti 27 kiloa ruokaa, hiihto- ja laskuvälineet, korjaustarvikkeita, teltta ja varateltta, keitin ja varakeitin sekä paljon muuta tarpeellista ja myös tarpeetonta. Tervetuloa matkaan Sarekkiin. Mä oon ollut vähän kipeänä tossa. Kristian oli 4 viikkoa sitten polvileikkauksessa, että hyvä siitä tulee. No niin, se olisi viimeinen yö autossa. Eilen oltiin Jällivaaraan. Pari tuntia tästä vielä Jällivaaralta sitten Suorvanpadolle ja siitä lähtee. Joo, miltä tuntuu polvi näin tälläin? No se kyllä jännittää, että miten sen kanssa pärjää, mutta se on ehkä se isoin kysymysmerkki. Toinen kysymysmerkki on se, että paljonko siellä on lunta. Niin. Toivottavasti on paljon lunta, että pystyy ahkio kiskoon. Mutta tästä lähtee. Toinen legitauko. Me ollaan tultu nyt 5,17 kilometriä ja 3 tuntia, 6 minuuttia. Ahkioita jouduttiin kantaan tossa monta kertaa, mutta nyt näyttää ihan hyvältä. Nyt näyttää lumitilanne paremmalta. Toivotaan tästä nyt päästäisiin etenemään. Ajateltiin, kun on kerrankin tämmönen kiva ilma, ei tuule siis juuri mitään. Ei pöhistellä teltassa, vaan tehtiin tämmönen kiva pieni kesäkeittiö. Sitten meillä jäi autoon porkkanaa ja dippiä, niin ai että. Vähän epätoivoinen lähtö, mutta Siis oli niin vähän lunta. me ajateltiin, että ei tästä niinku oikeasti päästä tänne millään. Ja sitten meillä ei ole ahkioiden pohjassa niitä semmosia jalaksia, että se on vaan se muovipulkka. Niin mä ajattelin, että näistä pulkista ei ole mitään jäljellä, kun päästään tänne. Mutta onneksi tässä mettässä nyt on lunta. Onneksi nyt on ollut lunta. Että yksi ahkio on sen joku vähän vajaa 50 kiloa varmaan nyt yhteensä, kun sinne tuli vähän lisää tavaraa. Mun oli tosi vaikea kyllä saada niitä 2 ahkioa, että välillä joutui irrottaa sen toisen ahkio ja viedä vaan sitä yhtä ahkioa kerralla tuolla. Ja sitten mun piti ottaa sukset pois ja mennä vaan. Onneksi ei ollut niin paljon lunta niissä kohdissa, että sitten pystyi meneen kävellenkin. Että oli kyllä vaikeaa. Jotenkin mä ajattelin, että mä oon niin vahva, että kyllä 2 ahkioa menee helposti. Ei mene. Ei mene. Kristian otti sitten lopuksi tuossa lopussa ne 2 ahkioa. Ja 200 nousumetriä noustiin tänään ja huomiselle olisi varmaan semmonen 300 nousumetriä, niin sit ruvetaan olemaan tuolla laaksossa. Ihan jees. Sukan kuivatteluhommia. Polvi otti vähän osumaa eilisestä, mutta nyt koitetaan vähän kylmähoitoa. Yöllä rupesi sataa vettä. Käytiin tuolla ulkona. Me oltiin jätetty kaikki ulos, kun piti olla pakkasta ennusteen mukaan ja piti sataa lunta. Niin tuotiin ahkiot sitten sisälle, ainakin osa, ja peiteltiin osa, että ne vähän suojasi siltä vesisateelta. Ja
Päivä 2. Meillä on semmonen ongelma, että ei riitä kitka noissa suksien skineissä, että vois pitää sukset jalassa. Täällä on niin paljon lunta, että välillä menee koko jalka tonne hankeen. Tää on nyt tosi hankalaa tää eteneminen täällä. Meillä on täyspitkät skinit, mutta ei siltikään riitä pito. Miten siellä menee? Täällä menee ihan hyvin. Ihan kiva viettää 40-vuotiskistareita tällä. Joo, tänään on ollut niin raskas päivä siis. Ylämäkeä ja Onneksi on keksiä. totta, mulla on Planet Aminon Power Cookie Grandma Special makuna. Mä en oo tätä vielä maistanut. Tää on nyt ihan ensipurasu. Hyvä. Maittuu. Aika ihana. Menee hyvin tän kaakaon kaverina. Kyllä kato, isoäidit tietää keksireseptit. Joo, en tiedä pitäisikö vaihtaa splitit vai jatkaa tällä kävelytaktiikalla, mutta aika raskasta on. Mutta mä luulen, että se splittikään, niin ei sekään pidä. Ei, siihen pitäisi laittaa sit se varmaan se rauta vielä ja en sit se mä pitää. tiedä. Mutta ne lumilautamonot on sit niin kömpelöt noissa tommosissa jyrkissä pikkunyppylöissä, että en tiedä. Ylämäkeä olisi vielä. Ja mehän tullaan nyt tätä merkittyä kesäreittiä ja tää on ollut kyllä niin kuin hyvä. Voi suositella, että ei mitään pahoja paikkoja eikä sellaisia ryteikköjä. Joo. Oho. Kolmospäivän aamu. Meillä oli vähän meidän sääennustus, mikä me katsottiin aiemmin niin kuin YR-sovelluksesta, niin näytti, että tänään piti olla 20 metriä sekunnissa tuuli ja 25 metriä puuskissa, mutta sitten me otettiin eilen meidän satelliittipuhelimella sääennustus ja se näytti, että 2 metriä sekunnissa tuuli. No, nyt näyttää siltä, että se on varmaan joku 3 metriä sekunnissa plus sitten joku 20 puuskat, että kyllä me nyt lähdetään tässä liikkeelle. Me ollaan tultu vasta 12 kilsaa yhteensä, niin tätä on leirin asettamista ja purkamista tää hiihtovaellus, että ei se ole muuta kuin lähdetään jatkaa matkaa. Sellainen, mitä monet naiset tekee ennen kuin ne lähtee vaeltaan, on se, että ne siirtää niiden kuukautisia, mutta mä en halua mitään sellaista hormonihommia, ne ei oikein sovi mulle noi tommoset pillerit, niin mullahan on nyt sitten sellainen vielä riesana tässä, mutta hyvin varustauduttu, niin eiköhän siitäkin selvitä.
Skini lähti tänään koko ajan irti. Tällaista ongelmaa ei aikaisemmin ollut, mutta mä ajattelin, että mä lämmitän tätä liimaa. Jos se vähän niin aktivoisi sitä uudelleen, niin että se pysyisi. Jos ei tää auta, niin sitten tää turvautua teippiin huomenna. Noin. Ainakin tuntuisi. Tarraa hyvin. Niin. No. Kyllä mä luulen, että se nyt pysyy. Ilman skiniä voi olla nimittäin vähän ikävä. Ikävä tuolla hiihdellä. Noin. Helmikuu, sade. Aurinko paistaa ja lämmittää ja on tää aika käsittämätöntä. 3 lettiä hiihdetty. Joo. Lounastauko. Huomenna pitäisi päästä vapaa-laskea. Nyt on niin kyllä fiilis katossa, kun näkee noi lumimäärät tuolla vuorilla. Mutta ainakin näillä taustalla olevilla peitteillä on kyllä ihan kivasti lunta. Tuolla on vähän vyörynytkin, että ehkä se on jotain muutakin kuin korppua, en tiedä. No, pääasia, ettei näy pelkkää kiveä. Lämpötila 0, tuuli 0. Käsittämätöntä. Ei tällaista keliä niinku. Sitä on mahtavaa. No niin, täällä suljetellaan lumia ja ollaan syöty ja suunnitellaan vähän huomista päivää. Tänään hiihdeltiin 11 kilometriä ja tultiin tämmöisen vuoren kuin Sarvatjohko alapuolelle. Ja tuosta teltasta pystyy zoomailemaan meidän huomisen laskulinjan. Ja ajatus olisi kiivetä ei Sarvatjohkon huipulle, mutta siinä on semmoinen alahuippu, semmoinen kuin Södra Sarvakammen. Ja siihen olisi nyt tarkoitus kiivetä huomenna ja päästään laskee. Ja näytti, että siinä on oikeasti lunta. Joo, siis me ollaan katsottu, että etelänpuoleisilla rinteillä on niinku lunta ja tää on etelänpuoleinen rinne. Muutama kivikohta siinä niinku näkyy sellainen niinku kaukaa kun katsoo, mutta muuten näyttäisi, että siinä on niinku oikeasti ihan laskettavaakin lunta. Että siis niin hyvä fiilis. Huomenna on kyllä luvattu vähän pilvistä, että en tiedä kuinka sinkissä se on se toppi, mutta sieltä voisi nähdä vähän tonne toiselle puolelle aika hienoja maisemiakin, että tonne niinku Sarek-massiivin puolelle. Katsotaan, vitsit, fiiliksissä. Ollaan hiihdelty yli 30 kilsaa nyt, päivä 4. Polvi tuntee tehneensä jotain, mulla on täällä kylmä kohokompressio. Lunta sulatetaan, vettä keitetään ja kaikki ladataan ja makuupussit kuivatetaan aina. Täällä kyllä niin kuin teltassa kaikki on vaan märkää. Se on kyllä vähän masentavaa, mutta siihen vaan pitää asennoitua sillä, että kaikki on vaan märkää ja se on näin. Ja vetskari jääty, niin kuin se on aina jäätynyt talvella. Ja nyt mä laitoin siihen lukkosulaöljyä ja siis voi veljet, aika kova juttu. Siis se oli aivan jääs, ei saanut millään liikkua ja lukkosulalla avot toimii. Ja toi skinikorjaus toimi. Skini on toiminut tänään. Kiten skini on toiminut tänään hyvin? Siivouspäivä. Kristian on sitä mieltä, että tää on ihan hölmöläisen hommaa ja ihan turhaa.
Niin nyt testataan, että onko tästä mitään apua kosteuden hallinnassa, että me laitettiin makuupussit kuivumaan ulos ja me ollaan tyhjennetty teltta, me ollaan harjattu koko telttakuurasta ulkoa ja sisältä. Aika näyttää, onko tästä mitään hyötyä. Ja päivän mäki ja laskulinja näkyisi siinä. Aika jees. Kuuran kukkia nyt piirtyneen mun teltan kattoon nään. Kuuran kukkia nyt kannan sisälläin. Lämpökeittimenkään niitä sieltä pois vois sulattaa. Ne siellä kukkii, mihin illalla painan pään. Turhaa, aivan turhaa. Kosteuden hallinta on täällä leirissä. Turhaa, aivan turhaa. Työtä sinä teet siellä. Mä lähden nyt hakemaan meidän lautamonot. Turha. Aamu 5. Vihdoin olemme Sarekissa ja vihdoin pääsemme käyttämään noita lumilautoja, splitboardeja ja päästään laskettelemaan. Kohteena on Sarvachohkon Södra sarvakammen, mikä näkyy tuossa mun selän takana tuolla jossakin. Niin, tästä lähtee. Mitä teet? Laitan raudat kiinni siteisiin, kun täällä on vähän tuonne lunta välissä. Täällä on vähän jäistä rinteessä. Ei oikein pääse eteenpäin muuta. Ei oikein pääse eteenpäin ilman, niin. Ai ettien. Kaakao. Ai ettien. Ja maistuuke. Keli meni täysin sinkkiin. Me ajateltiin pitää nyt oikein kunnon kaakaotauko. Se on joka päivä ollut niin, että on tullut tämmönen niinku ihan täys sinkki, mutta sitten kuitenkin on tullut auringonpaistettakin. Ja ennuste on sama kuin eilen, niin jos tää tästä vielä. Nythän me ei nähdä toppia eikä me nähdä enää telttaa eikä mitään, mutta tää minttusuklaa on mun lemppari. Mutta ollaan me noustu nyt 480 verttiä 800. Välillä oli hyvää lunta, välillä oli jäistä. Ilman rautoja ei oltaisi päästy tänne ikinä. Ei todellakaan. Ihan toivoton yritys. Kaivettiin aikamme kuluksi ja huviksemme tämmönen kuoppa, pitti. Ja katsotaan vähän mitä lunta täällä on. Ei olla millään tavalla ammattilaisia, mutta näyttäisi niin kuin, että kovaa. Sitten täällä on jää, ihan siis jäätä. Sitten jään alla on tällaista sokeria. Sitten on toinen tämmönen ihan jäätä, tämmönen sentin jää. Tässä on tämmönen toinen 2 sentin jää. Ja sitten siellä alla on myös sokeria. Että kai tässä niinku silleen voisi ajatella, että jotain heikkoja kerroksia on. Mutta tää on niin betonia, että en mä nyt ainakaan ite usko, että tuo lähtisi tosta mihinkään. Kyllä tuntuu vaaralliselta. Päästiin tähän Harjanteen toppiin. Vähän eri maisemat kuin kiivetessä. Nyt on ihan täysin sinkissä. Ja täällä on aika kylmä. Mitäköhän täällä on? Katsotaan. Se on varmaan joku 3, tuntuu kuin 20. -10. Semmonen kuin 20. pieni tuuli. Mutta joo, lumi oli hyvää, että nyt lähdetään alaspäin.
Eilen laskettiin tuolta alas. Päivä 6. -10 oli aamulla tyyntä. Nyt on tosi lämmin. Ei tullut yhtään. Tää on ihan käsittämätön. Meillä oli ihan vääränä päivänä vapaalaskupäivä. Niin kuin tänään on luvattu about tällaista koko päiväksi ja huomenna sitten taas pilvistä, kun pitäisi mennä seuraavan kerran mäkeen. Ei oikein tiedetä mihin tässä suuntais. Svartaspetsenille huvittais kiivetä, mutta jos huomenna on Sinkissä, niin se on vähän siinä ja siinä, että En tiedä. Kavapaktelle haluttais mennä myös. Mut sekin on siinä, mennään niinku harjannetta ylös, niin ei ehkä haluaisi mennä semmoisessa täys sinkissä siellä harjanteella. Tämän jälkeen tulee lumisateita. Ennusteet lupaa joka päivä lunta. Mikä on tietysti hyvä laskun kannalta, Oh. mutta näkyvyyden kannalta huono. Siitä on vaikea vetää näitä ahkioita. Niin raskasta joo. Semmosta. Mä taidan jäädä tähän. Alkaako reissu painaa? Ei se ala. Ei se ala painaa. Tänne Ruohtesvakken laaksoon ja tässä on sitten tarkoitus varmaan vapaa laskea huomenna. Toivottavasti keli suo. Ilta 6. Aamu alkoi sillä lailla, että mä poltin mun untuvatakin hihan tuossa keittimessä. Pitää olla vähän varovaisempi. Mulla ei ollut se takki päällä ja se hiha vaan välpätti tossa ja sittenhän se palo. Ei onneksi pahasti, mutta... Eikä palannut teltta. niin, no se on. Vähän reikiä tuli tohon kuivatusverkkoon. Siis me ollaan edetty tänään 5 tunnissa 6 kilometriä. Mutta ei meidän nyt pitänytkään päästä pidemmälle. Ei pitänyt päästäkään pidemmälle, ei, mutta siinä kesti aika kauan. Suunnitelma on kiivetä Svartaspetsenille huomenna, niin jos pääsis laskemaan. Joo. Käsittämättömän hyvät ilmat ollut täällä niin kuin muutenkin koko ajan. Mutta tänään oli pari sellaista mäkeä, että piti mennä niin kuin sivusuunnassa ja ne olla aisojen kanssa ja 2 ahkioa, niin siis oli niin vaikeeta. En mä päässyt eteenpäin. Sitten siinä oli jäätä, niin sitten Kitte työnsi niitä 2 ahkioa ja sitten jotenkin askel kerrallaan niin kuin yritti päästä siitä. Se oli ihan järkyttävää. Muutama perkele siinä kyllä pääsi suusta. Kitte otti ne 2 ahkioa tuohon. Päivä 7 oltiin menossa Svartaspetsenille, mutta muutettiin suunnitelmia ja nyt ollaan menossa Jack Norrisin toppiin. Piippari tsekki. Toimii. Kello 15 rupeaa satamaan lunta ennusteen mukaan. Sitä ennen pitäisi olla alhaalla, toivon mukaan. Ensimmäinen tunti kiivetty ja maisemat on aika nätit. Pari tuntia ollaan noustu. Tuolla auringon takana on Jack Norris huippu ja tuolla tuo terävä piikki. Tossa on Svartaspetsen. Pakkasta -10 ja aika navakka tuuli. Aika kylmä.
Me päästiin tähän harjanteelle. Jack Norrison huippu on mun takana. Svartaspetsenin toppi on tuolla. Kello on nyt 11. Yhden aikaan tulee lumisadetta. Tuolta on tulossa tummia pilviä. Niin mietittiin, että käydäänkö topissa ja lasketaan sinkissä vai lähdetäänkö laskemaan alas ja tehtiin päätös, että mieluummin lasketaan auringonvalossa. Me ollaan nyt kerran laskettu sinkissä ja se ei ole tosiaankaan hauskaa. Tuossa matkalla oli ihan hyvää lunta, niin nyt pistetään splitboardit kasaan ja lähdetään alas. No niin, takaisin teltalla. Sääikkuna oli todella lyhyt. Siis me oltiin teltalla ja siitä puoli tuntia, niin alkoi tää lumisade. Alas tulles näki vielä laskee, mutta ei kauhean hyvä näkyvyys ollut, että se rupesi niinku feidaa jo siinä kohdassa. Niin, rupesi vähän tulee sellaista pilvihöttöä siihen. Ja 5 kilometriä tuli hiihdettyä ylös ja Käytännössä päästiin laskeen teltalle takaisin. Niin, ihan viimeiset metrit, siis joku varmaan 10 metriä käveltiin, oli onneksi sen verran hankikantoa, että ja 1600 jotain oli se toppi, missä me oltiin. Semmoinen 3 tuntia meillä meni ylös. Alas tuli sitten tunni. Lumisade oli ennustettu vasta 15, mutta se tuli nyt vähän aikaisemmin. Se alkoi jo niinku vähän yhden jälkeen. Mut joo, oli oikea päätös, että jätettiin se toppi käymättä, niin saatiin sitä ainakin laskea hyvässä näkyvyydessä. Tietysti harmi, kun ei päästy toppiin, mutta ei se nyt olisi ollut kuin 50 verttiä lisää. Päivä 8. Leiri purettu. Suuntana Ruohtesvagge. Eilen satoi vähän lunta, että on vähän ahkion vetäminen raskaampaa tänään, mutta eiköhän ne siinä tuu perässä. Niin joo, ja semmonen asia jäi käsittelemättä tossa ihan tyystin, että oliko se turhaan se makuupussien kuivatus ja teltaharjaus, niin oliko se turhaa? Olihan se. Se ei tainnut olla turhaa, se oli aika kiva sen kosteudenhallinnan kannalta, että se on ihan hyvä välillä vähän harjata telttaa. No joo, myönnytään. Ihan hirveä sinkki tuli, ei näe yhtään mitään, ihan whitoutti, tulee lunta ja vähän näkyy niinku tuossa laaksossa niinku noin vuoririnteet molemmin puolin, mutta muuten ei kyllä näe yhtään mitään pinnanmuotoja eikä mitään. Tää on ihan hyvä tulla syömään lounas tähän meidän bivyyn, niin täällä on lämmin, ei tuule ja ei sada sisään.
Huomenna. Mikä päivä? 9. Mikä suunnitelma? En tiedä. Ehkä mennään tuohon Jollelle vähän vaan laskeen. Lupattu tuulta ja lumisadetta. Mutta tyyny on ihan märkä. Se on osunut tuohon seinään jossain kohtaa yöllä. Kosteutta ei voi hallita. Päivä 9, pakkasta -5, tuulet 6 metriä sekunnissa. Ja niin kovasti tekisi mieli kiivetä tonne takana olevalle Niak-vuorelle, mikä siellä nyt ei näy, koska keli on niin huono. Niin ei me nyt tässä kelissä sinne lähetä. Niin lähdetään nyt sitten edes johonkin laskemaan, niin mennään sitten tonne. Mikäs ton nyppylän nimi nyt olikaan? Jolle, 1200 metriä korkea. Et saadaan me siinä nyt 400 verttiä kuitenkin. Ja lunta on satanut koko yön, joten voi olla ihan silleen kivaa. Joo, lasku voi olla ihan kivaa, vaikka se onkin lyhyt. Voi mennä muutaman kerran. Siinä olisi päivän plääni. Jotain alijäähtynyttä vettä tai Oho. Ei ehkä olisi kiva olla Niakin huipulla nyt. No niin, otetaan pieni tuulin mittaus. mitä sanoit? 11? Joo, 11 metriä kuusi. Eihän se ole paljon mittaa, muuta kuin lähdetään laskeen vaan. Joo. Jollella käytiin ja laskettiin alas. Oli kiva, kun pystyi laskemaan suoraan tähän teltalle. Harmi vaan, että kun laskettiin, niin oli tosi sinkki, mutta nyt se aukesi ja tuolla jossain näkyy vähän meidän laskujälkiäkin ehkä. Nyt vaan pitää saada tää alijäähtynyt vesi joka paikasta pois. Tämmönen jääkuorrutus tuli joka paikka. Mitenköhän saa untuvatakin? Mutta kärvistelemään tänne tultiin ja nyt on enimmäkseen nautiskeltu, että silleen ihan hyvä retki. Olisi ollut kiva laskea tällä kelillä, eikä täys sinkissä. No? Voihan sitä vuorta katsella täältä teltasta sillä, että olisi kiva. Me tultiin sillä, että me ei nähty mitään. No. Oltiin niin fiiliksissä siitä auringonpaisteesta, mikä oli viime laskun jälkeen, niin otettiin kakkosrundi ja no, näette tästä videolta kuinka hyvä näkyvyys oli taas tällä kertaa. Sillä välillä oli hyvä näkyvyys, kun me oltiin teltassa syömässä lounasta. Mutta oli se ihan hauskaa silti. Oli se kiva. Alijäähtynyttä vettä sataa tuolla ylhäällä edelleen, mutta Tuli huomattua. Ja siellä tuulee, täällä ei, se on nyt kiva. joo, tää on hyvä leiripaikka. Aamu 10, ulkona sataa, no just lunta, ellei semmoista alijäähtynyttä vettä, en tiedä. Niin, aamulla se oli lunta. Joo, tehtiin nyt päätös, että
tai ollaan tehty nyt jo muutama päivä sitten, että yritettäisiin mennä sieltä Akkajärven yli pois täältä, koska säät on ollut niin lämpöiset, että todennäköisesti siellä Suorvalla on niinku sulanut entistä enemmän se lumi. En mä tiedä, sitä kautta voisi olla tosi hankala mennä pois, kun me nytkin kannettiin tahkioita tänne. Toisaalta sitten, jos täällä on -1, niin Akkajärvellä on varmasti plussan puolella, niin onko siellä sitten järven jäällä vettä? Ketään ihmisiä ei ole tullut vastaan, että ei sieltä ainakaan ketään ole nyt tullut, että vähän silleen huolettaa, mutta tänään suunnitelma jatkaa nyt tonne Akkajärven suuntaan. Niin pitkälle kun vaan päästään ja saas nähdä, siellä luvattu nyt tällä hetkellä on niinku 15 metriä sekunnissa tuuli, me ollaan tuon jollen takana, niin se ei ota tähän siis ihan siis pikkasen nyt teltta heiluu, mutta ei nyt niinku, ei olla mitattu, mutta tuolla sitten kun me mennään vähän eteenpäin, niin tulee noita laaksoja sillai, se tuulee lännestä, niin voi olla, että siinä on vähän tuulisemmat paikat ja en tiedä paljonko se on sitten Puuskissa. Ei musta kyllä mitään suksilla laskijaa tuu. Päivän aamu. Pakkasta on 3 astetta. Eilen hiihdettiin tähän leiripaikalle 13,5 kilsaa. Ja vaikka mä toivoisin, että olisi kunnollinen talvi, eikä löytyisi avovettä mistään, niin kyllä me nyt tietysti hyödynnetään se ja otetaan vettä. Ei tarvinnut eilen illalla sulatella vesiä ja sitä perinteistä rutiinia teltassa. Et päästiin tosi helpolla, saatiin ottaa chilliä. Mut tosiaan, tää oli nyt helppo aamu tällä kertaa, tai ilta. Saatiin näin helposti vedettyä. Tästä jatketaan nyt matkaa sitten. En oikein tiedä, ehkä tonne siis Akkajärvelle päin. Jatketaan nyt tuohon suuntaan ja mietitään päivän mittaan mitä tehdään. Tänään kuitenkin puretaan leiriä, ahkiot matkaan ja ehkä huomenna laskupäivä taas.
Mitäs siellä on ruokana? Täällä on tällaista chilikeittoa. Tää on vähän tällaista pasta bleu. Olisi ehkä voinut, ei ehkä näin paljon tarvinnut vettä. Vähän sellainen haikea fiilis, kun ei ole enää Sarekissa tänään. Tultiin olisiko tää nyt Stora Sjöfallettia vai onko tää Badjalantaa? Mä en nyt muista. Stora Sjöfalletissa ollaan nyt. Stora Sjöfalletissa, eli ei ole enää Sarekin kansallispuistossa, niin vähän semmonen haikea fiilis siitä, mutta huomenna pitäisi päästä vielä ainakin laskemaan, että ei tää nyt niinku sinällään mitenkään vielä ohi ole, mutta vähän tietenkin kun tulee tänne jo matalemmalle, niin ei ole enää tuolla vuorten laaksoissa niin vähän ehkä semmonen, että nytkö tää loppuu. Vaikka huomenna pitäisi kyllä päästä vielä. Ainakin huomenna laskeen, ehkä ylihuomennakin. Katsotaan vähän mikä on nyt säätilanne ja lumitilanne tuolla, että onko se ihan kivaa laskettavaa vai mitenkään. En nyt muista yhtään minkä nimisiä. Muistaakseni minkä nimisiä noi oli tossa? En tullut karttaa. Ei, ne oli joo, katsotaan. Sellaisia toppeja tuossa vieressä on kuin Boalnotjokka ja Gaskatjokka. Boalnotjokka juurella ollaan siinä olisi lyhyt. Joo. Ja lunta tässä on. Joo, lunta kyllä näytti olevan. Ja sitä on nyt kyllä sadellutkin ja pitikö sitä sataa vielä ensi yönä? En muista. Mutta joo, tänään oli kyllä paikkapaikoin oli kyllä tosi vähän lunta. Vitsit, että ihan semmosessa oksissa ja ruohikossa kyllä sai vedellä ahkioon, että oli kyllä on kyllä surkeeta tää, millaista tää talvihiihtovaeltaminen on ilman lunta nykyään täällä, että no toivotaan, että tää on vaan yksi tämmönen vähäluminen talvi eikä ole mikään trendi mikä jatkuu. Sitten ilta palaa ja kamojen kuivattelua ja Veden sulatusta. niin, taas lumen sulatushommia eilen, kun oli niin mahtavaa, ettei tarvinnut sulattaa lunta, niin nyt sitten perus lumen sulatushommia. Päivä 12, koko yön satanut lunta ja kuten näkyy, niin onko sitä pyydää? Onhan sitä. Boalnotjokka on tuolla jossain. Sinne huipulle piti mennä tänään, mutta en tiedä tässä näkyvyydessä ja minkälainen olosuhteet tuolla ylhäällä on, niin jää nähtäväksi. Mutta ainakin on lunta laskettavaksi. Se on hyvä. Ei muuta kuin ylöspäin. Ho. Me nyt sitten kuitenkin tultiin toppiin. 9 metriä sekunnissa tuulta, -6 astetta, aika vilakka. Nyt pistettiin laudat kasaan ja nyt lähdetään tästä alaspäin. Näkyvyys oli jossain kohdassa hyvä, nyt ei taas näe perinteisesti mitään. Let's see! Tuohon suuntaan.
lounastauko. Monet vapaalaskijat menee varmaan sillä niin kuin light and fast, kevyillä repuilla. Meillä on ainakin aina kilo lounasta mukana. Se on. Eväät on se juttu. Ei oikein päässyt enää tässä mettässä eteenpäin, kun alkaa olla niin loivaa, niin sitten kun tuohon uppoo, niin ei pääse enää eteenpäin. Ehkä tällaisina hetkinä miettii sitä, että pitäisikö joskus opetella laskeen suksilla. Miten se auttaisi? Vois sauvoa eteenpäin. Niin on. Kyllä mä luulen, että se Totta kai. auttaisi vähän. Miltä se Jägerkryyttä maistuu? Aina yhtä hyvältä. Voisin syödä joka päivä. Sä oot syönyt sitä melkein joka päivä. 12 päivää Jägerkryyttä. Maistuu. Skinien kuivattu. Päivä 13. Tämä on viimeinen kokonainen päivä, niin otettiin tänne löysä aamu. Pelattiin teltas vähän jatsia. Montako jatsia sain 2 pelin aikana? 6. 7 jatsia 2 pelin aikana. Ihan käsittämätöntä. 7 jatsia Eikä 2 silti voittanut toista. Joo. Joo, akkamassiivi tuolla taustalla. Ja mennään nyt. Oli niin hyvä lunta eilen, niin mennään laskemaan uudemman kerran. Katsotaan, että onko tää metsä eli loppuvastus tällä kertaa vähän armollisempi kuin eilen. Eilen se oli about 2 käännöstä ja se oli sit siinä. Koitetaan löytää vähän jyrkempää kuin eilen. Bolna tjohka, round 2. Tonne lasketaan. Akkamassiivi takana. Keli on aika hieno. Siis ei tällaista niinku, siis täydellistä. Ei voi olla parempaa. Ei voi parempaa olla. Ja lumikin oli ihan jees. Vähän ehkä tuuli jossain kohtaa sillä pakannut sitä, mutta muuten aika priimaa. Kiva. Oliko hyvää lunta? Kivaa, vitun hyvää lunta.
aamu 14, vai pitäisikö sanoa yö, herättiin kello 4. Tehdään tässä puuroja ja pakkaillaan kamoja. Bussi lähtee Ritsemistä 13.25 ja sillä olisi tarkoitus mennä sitten Suorvaan, niin meidän täytyisi olla nyt ennen sitä sitten Ritsemissä ja sinne on semmonen 12 kilometriä Linnuntietä, niin tässä on vähän hiihtelemistä, mutta ei mitään, aamupala naamaa ja pakkailut ja sitten hiihtelemään. Power cookie, meikä lempparit, coconut chocolate ja Niiralan mansikka. Muutama keksi vielä jäljellä. Nää on kyllä niin hyviä. Vähän kuumaa kaakaota. 6,5 kilsaa ollaan nyt hiihdetty ja vielä olisi varmaan saman verran jäljellä. Ja ruokaa olisi, bensaa on ja sen puolesta voitaisiin vielä jatkaa, mutta valitettavasti pitää mennä töihin ja loma loppuu. Niin. Ja kyllä tässä alkaa vähän 40 selkä prakaantua teltassa ja sellaista, mutta muuten ei ole kyllä mitään ongelmia ollut, että muuten on keho toiminut hyvin, että tankkaa vaan tarpeeksi, niin kyllä jaksaa hyvin, ei se siitä ole kiinni. Mutta ja kun pääsisi johonkin vähän roikkumaan, niin saisi helpotusta selkäänkin. Saarekissa on vähän vähänlaisesti puita. Ainakin sellaisia puita, jotka kestää 60 kilon roikkumista. Ihan kaunista on kyllä täällä Akkajärven jäälläkin. Koska suomalainen on aina ajoissa, niin nyt me odotetaan 2 tuntia, että toi bussi tulee tähän pysäkille. Olisi voinut herätä 6. Mutta me herättiin 4, että on varmasti hyvin aikaa, eikä missata bussia, niin tossahan olisi Fjällstationkin, joka aukeaa vasta vähän yli tunnin päästä, että Mutta tässä voi nautiskella auringosta. tässä voi istuskella ja odotella pari tuntia bussia, että sen meneehän se aika tässäkin. Kyllä. Vähän kaikkea se on antanut. Oli kyllä niin kaiken kaikkiaan mahtava reissu, että ei mitään järkeä. Melkein 14 kilsaa hiidettiin tänään. Joo, semmonen vähän vajaa 130 kilsaa varmaan tuli nytten hiihtokilometrejä tälle reissulle yhteensä. Ja sitä puuteriakin löytyi sitten. Ja sitä puuteriakin löytyi sitten lopulta, vaikka aluksi kyllä näytti niin kyllä siltä, että tästä ei tule mitään, me ei päästä laskemaan ja tuntuu, että me ei päästä edes tonne koko puistoon ja ei ole kyllä vuodet samanlaisia, kun vertaa pari vuotta sitten, kun oli lunta vaikka kuinka paljon ja Pakkasta paljon. joo, nyt oli kyllä oli kyllä hyvä reissu. Kiitos siitä. Oi, kiitos.